Minä otan nyt tämän maskin pois tässä. Meillä on hyvät turvavälit kuitenkin. Maski on tullut tutuksi tämän kuluvan vuoden aikana. Miten tämä pandemiavuosi on vaikuttanut teihin? Se vaikutti aika paljon ja nimenomaan tähän näyttelytoimintaan, mistä meidän on tarkoitus keskustella. Eli mehän jouduttiin siis keväällä laittaa museot joksikin aikaa kiinni ja sitten päästiin kuitenkin kesällä avaamaan uudestaan. Ihmisiä alkoi kesäkuussa liikkua, ei kuitenkaan ihan vielä normaalisti, mutta heinäkuu oli sitten jo ihan hyvä. Mutta ihan erityisesti tämä korona on tietysti vaikuttanut meidän näyttelyohjelmiin, eli me jouduttiin sitten jo nämä kesän näyttelyt siirtämään syksylle. Siinä oli melkoinen palapeli rakennettavana, että me saatiin ylipäänsä nämä tuotua Suomeen nämä teokset, kun ei esimerkiksi kuriirit saa liikkua, niin se hankaloitti aika lailla tätä hommaa. Ja sitten toisaalta tämä pidemmän tähtäyksen näyttelyohjelma, että kun me tavallaan siirrettiin näitä asioita eteenpäin, niin sitten se vaikuttaa meillä usean vuoden päähän, että me jouduttiin sommittelemaan koko tuleva näyttelyohjelma uudestaan. Noin vuoteen 2024 tällä hetkellä me tiedetään, että mitä meillä nyt sitten missäkin vaiheessa on, mutta suurin osa projekteista jouduttiin siirtämään uusille paikoille. Ja se ei ole ihan helppoa, koska nämä on isoja kansainvälisiä projekteja. Ja oikeastaan kaikki taiteilijat, kuraattorit, museot, galleriat maailmassa pelasivat tätä samaa palapeliä samaan aikaan. Niin siinä, että saatiin nämä palaset loksahtamaan kohdilleen, niin meni aika lailla aikaa ja se oli aika työlästä. Ensimmäinen näyttely, joka me avataan ensi vuonna, on Simon Pattersonin Päästä varpaisiin, Head to Toe. Me avataan tämä helmikuun alussa Gustav-museossa. Simon on britti, syntynyt 67, asuu ja työskentelee Lontoossa. Se koulutettiin Goldsmith-taidekoulussa ja kuuluu näin tähän YBA eli Young British Artists -koulukuntaan, joka on tämmöinen lähinnä Damien Hirstin ympärille kehkeytynyt niin kuin oman sukupolvensa taiteilijakoulukunta. Simon on pitänyt useita merkittäviä yksityisnäyttelyitä ja ryhmänäyttelyihin osallistunut Euroopassa, Amerikassa, Aasiassa, oikeastaan joka puolella. Meille on nyt tulossa retrospektiivi, jossa varhaisin teos on 80-luvulta ja uusin taitaa olla tältä vuodelta 2020. Simon on hyvin niin kuin omaperäinen taiteilija. Tämän näyttelyn kuraattori Timo Valjakka kutsuu hänen taidettaan käsitteelliseksi pop-taiteeksi. Se tavallaan niin kuin haluaa risteyttää tai törmäyttää asioita ja ilmiöitä. Esimerkiksi asioiden nimeäminen on hänelle hyvin tärkeää. Ja käyttömateriaalina, mistä se tekee sen taitteensa, niin siellä on erilaisia listoja, karttoja, kaavioita, käyttöohjeita tai käyttöesineitä tai kuvia. Ylipäänsä mitä tahansa tämmöisiä erilaisia informaatiosysteemejä tai taksonomioita se käyttää taiteessaan hyväksi. Ja kaiken niin kuin tähtäyspisteessä on pohtia sitä, että mitä me oikeastaan tiedetään. Mitä me tiedetään maailmasta, minkälainen maailma on. Sille on tyypillistä tämmöinen yllättävyys, luovuus, oivallukset, huumori ja nimenomaan tämmöinen kuivahko brittiläinen huumori. Et ne on monasti aika hauskoja ne sen teokset. Ja näyttely sopii Gustaviin hyvin. Meillähän on ollut siellä viime aikoina useitakin tämmöisiä niin kuin nykytaidenäyttelyitä, jotka jotenkin liittyy historiaan tai käsittelee historiaa tai tarinoita tai näin poispäin. Että tämä nyt jatkaa sitten sitä sarjaa. Odotan innolla, mitä Simon ja kuraattori Timo saavat aikaan. Jani Leinosen näyttely, se on nyt yksi niistä näyttelyistä, joka koronapandemian takia jouduttiin siirtämään. Muistan, että olen jo kerran tehnyt tämän pätkän ja kertonut tästä, mutta mennään nyt uudestaan. Eli Janin näyttely avataan täällä Jöstassa tuolla meidän 100 neliön galleriatilassa maaliskuun lopulla. Jani on syntynyt 78 Hyvinkäällä
työskentelee Helsingissä pop-taidetta, hyvin poliittista taidetta, kannanotot ja jopa provokaatiot ovat hänen leipälajiaan. Ilman muuta Suomen tärkeimpiä nykytaiteilijoita. Sillä on semmoinen oma välittömästi tunnistettava tyyli, että jos sä näet Janin teoksen, niin sä usein voit heti sanoa, että tuo on Leinosta. Se käyttää tavaramerkkejä, kulutushyödykkeitä ja tuotepakkauksia teostensa materiaalina ja aiheina. Leikkii erilaisilla sloganeilla ja usein hyvin ironiseen sävyyn. Ja Jani Leinosessa on aina vähän skandaalin kärryä. Mä tapasin hänet vissiin ensimmäisen kerran 2007, kun hän kuratoi Mäntän kuvataideviikot täällä Mäntässä. Ja sen jälkeen sitten hänestä on tullut meidän kokoelmataiteilija. Meillä on muutama hänen duuninsa. Ja mitäs meille nyt tulee sitten Janilta, että on itse asiassa yksi teos. Jani on kutsunut sitä maagiseksi tilataideteokseksi. Hän on viime aikoina innostunut tämmöistä vanhoista kirkkomaalauksista tai kirkkojen lasimaalauksista. Ja hän teettää niitä tuolla Keski-Euroopassa jossain. Niitä tietenkin suunnittelee ne ja näin poispäin, mutta ne tehdään tämmöisillä niin kuin oikeilla vuosisatoja vanhoilla tekniikoilla. Ja nämä teokset sinällänsä, vaikka ne on niin kuin muodoltaan vanhoja, niin aiheeltaan uusia. Eli hän sitten näissä lasimaalauksissa käsittelee esimerkiksi propagandaa ja manipuloinnin historiaa, hänelle tyypillisiä aiheita. Ja tämä kokonaisuus on samalla tämmöinen niin kuin tilateos. Eli sinne ikään kuin lavastetaan tämmöinen palanut kirkko. Pojat on tuolla viime viikkoina poltellut ihan oikeasti meidän rakentamaa puukirkkoa tuolla meidän pajalla. Ja nämä lasimaalaukset sitten ikään kuin hehkuu siellä raunioituneessa, palaneessa tilassa. Mä odotan todella innolla, että miltä tämä näyttää tämä installaatio. Sitten tulee varmasti hieno. Itse asiassa samaan aikaan Jani Leinosen näyttelyn kanssa avataan Jostossa myös Santeri Tuorin näyttely. Santeri on vuonna 1970 syntynyt helsinkiläinen valokuvataiteilija, joka on kouluttautunut Taikissa aikanaan ja Berliinissä opiskellut. Kuuluu tähän Helsinki School valokuvataiteilijoiden koulukuntaan. Se on pitänyt useita yksityisnäyttelyitä Suomessa, tärkeimmät varmaan Emman ja Turussa Väinö Aaltosen museossa ja ulkomailla lähinnä gallerianäyttelyitä, esimerkiksi Berliini, Lontoo, Milano, Pariisi, Pietari, Tokio, Cincinnati. Tämä kertoo siitä, että miten kova veto suomalaisella nykytaiteella on ulkomaille, että nämä nuoret taiteilijat pääsevät aika hyvin esiin. Santerin keskeiset välineet on valokuva ja video ja myös niiden yhdistelmä. Saattaa ottaa vaikka puusta kuvan ja toisen kuvan ja laittaa ne päällekkäin, tai sitten kuvan ja sen päälle videota, jolloin niistä tulee tämmöisiä, niissä on tämmöistä erikoista syvyyttä tai jopa ajallisuutta. Ja Santerin taide on nyt sit nimenomaan erittäin esteettistä, että ne on kauniita ja näyttäviä teoksia, jotka vetoo tunteisiin. Mutta toisaalta se puhuu teoksissa melkein kuin huomaamatta ja osoittelematta tämmöistä ajankohtaisista aiheista, että tämä esteetikko ja kuvan runoilija on samanaikaisesti kuitenkin tämmöinen hienovirainen älykkö. Tämä meille tulossa oleva näyttely, avainteemoja siinä on aika, muutos ja liike ja toisaalta myös tilallisuus, että nämä teokset muodostaa hienosti yhteisen kokonaisuuden, jota vielä sitoo yhteen Mikko Hynnisen tuottama äänimaisema. Tällä näyttelyllä on retrospektiivinen luonne, eli siellä on vanhoja teoksia, uusia teoksia, mutta tarkoitus ei ole mitenkään tasapuolisesti käydä läpi hänen uraansa, vaan tehdä selkoa taiteilijaa tällä hetkellä kiinnostavista asioista. Yksi keskeisimmistä teoksista näyttelyssä tulee olemaan nimeltään Waterfall, vesiputous. Se on tehty jo vuonna 2006, mutta nyt Santeri tekee siitä vähän niin kuin uutta versiota. Eli se päivitetään tämän päivän tekniikalle. Ja se tulee olemaan tämmöinen kokonaisuus, joka esittää
islantilaisen vesiputouksen koko seinän kokoisena, eli se ikään kuin ottaa sen tilan haltuun sitten. Santeri kysyy näissä teoksissa, että mikä on valokuvan todistusvoima tai videon, mitä ne kertoo maailmasta tai ei kerro maailmasta ja sen ilmiöistä. Ja tämä on jännä juttu, että Santerihan opiskeli aikanaan samanaikaisesti sekä lakia että taidetta ja teki ilmeisesti jotain opinnäytetöitä nimenomaan tästä kysymyksestä, että miten valokuvia voidaan käyttää todistusmateriaaleina oikeusprosesseissa. Tämä näyttely tulee hyvään aikaan. Santeri jatkaa kansainvälistä läpimurtoaan. Siltä ilmestyi just Hatje Kantzin kustantamana tuore erittäin hieno julkaisu Time is no longer round, joka toimii nyt sit osittain tavallaan vähän niin kuin tämän näyttelyn katalogina samalla myös. Joo, meillä on siis ilo esitellä Suomessa Banksy-niminen taiteilija. Se on varmaan maailman tunnetuin nykytaiteilija. Toukokuussa avataan tässä Joustan isossa salissa, missä nyt istutaan, avataan sen näyttely. Kun puhutaan Banksystä, niin puhutaan yleensä kaikesta muusta paitsi taiteesta tai ainakin enemmän jostain muusta kuin taiteesta, että puheenaiheena on usein kuuluisuus tai teosten hinnat tai erilaiset tempaukset tai isot otsikot tai julkkikset, jotka pyörii hänen ympärillään. Mutta kuka on Banksy? Sitähän ei tiedetä. Arvellaan, että se on syntynyt joskus 70-luvun puolivälissä Bristolissa. Se tunnetaan graffiti- ja katutaiteilijana, mutta sen tekniikat itse asiassa on aika moninaiset. Että se tekee katutaiteen lisäksi grafiikkaa, maalauksia, installaatiota, veistoksia, performansseja, kirjoja, elokuvia. Siinä mielessä se on oikeastaan aika tyypillinen käsitetaiteilija, jolla keinot vaihtelee. Tekniikka on aina vain väline ja tärkeämpää on se, että mitä halutaan sanoa. Tämä kasvottomuus, se, että me ei tiedetä kuka hän on, se liittyy tietysti tähän graffitin rikolliseen luonteeseen, mutta tavallaan se rakentaa myös brändiään sillä, että se on tämmöinen myytti, mysteeri. Niin kuin tarina on julkisuudelle oikeastaan niin kuin isompi asia kuin hänen taiteensa monta kertaa. Sen tyypillisiä aiheita on siis militarismin, vallan, valvonnan, hierarkioiden, kapitalismin ja kulutusyhteiskunnan vastustaminen, eläinten oikeudet ja ilmastonmuutos. Se on aina heikomman puolella, vastustaa auktoriteetteja ja tekopyhyyttä, poliittista taidetta, ylipäänsä tämmöistä niin kuin systeemin vastustamista. Mutta silti myös semmoista niin kuin lämmintä huumoria ja sarkasmia, että sen teokset on usein hauskoja. Se on niin kuin luonut täysin oman tapansa toimia ja nimenomaan toimia tämän taidemaailman valtahierarkioiden ja lainalaisuuksien ulkopuolella. Ja sehän halveksii taidemaailmaa syvästi. Se on useissa haastatteluissa sanonut, että se ei arvosta museoita, joihin rikkaat ihmiset tulevat katselemaan tylsää vanhaa taidetta tai että ne haluaa rikkaat ihmiset ostaa sitä ja viedä koteihinsa. Sitä sen mielestä taide kuuluu kaikille ihmisille. Ja se itse asiassa haluaa tiukasti kontrolloida sitä, että miten sen teokset on esillä. Se ei pidä näyttelyistä, joita museot tai galleriat tai muut näyttelyinstituutiot tekee ilman hänen osallistumistaan, ilman että hän on auktorisoinut nämä näyttelyt. Ja se on siinä tosi johdonmukainen. Se ei myöskään pidä pääsymaksuista eikä siitä, että näyttelyiden yhteydessä myydään tämmöistä erilaisia myyntituotteita. Siis mä oon itse Banksy-fani ollut niin kauan kuin mä muistan, siis niin kauan kuin hänestä on tiedetty. Mä satuin sitten olemaan tekemisissä tämmöisen milanolaisen instituution kuin MUDEC, joka on taidemuseo ja myös historiallinen museo. Tuli ilmi, että ne tekee Banksystä näyttelyä ja kiinnostuttiin siitä sitten. Mua kiinnosti tässä niiden suunnitelmissa se, että vaikka tämä on nyt tämmöinen Banksyn ei-auktorisoima näyttely, niin tämä ei ikään kuin pyri olemaan sillä lailla niin kuin
Banksin näyttely ilman Banksin osallistumista. Tämä on ehkä enemmän niin kuin näyttely Banksista. Sisältää toki hänen alkuperäisiä taideteoksiaan, mutta nimenomaan siinä näkyy tämä Mudekin tavallaan historiallisen museon tapa tehdä näyttelyitä. Että se on tämmöinen hyvin pedagoginen ja hyvin niin kuin asettaa Banksin erilaisiin konteksteihin, historialliseen ja taidehistoriallisiin konteksteihin. Emmittiin tosi pitkään tätä, että otetaanko me, kun tiedetään kuitenkin se, että Banksy ei pidä näistä maailmalla liikkuvista Banksy-näyttelyistä. Mä sitten jopa rohkaistuin kirjoittamaan hänelle sähköpostia ja sanoin, että ymmärrämme tämän hänen suhteensa näihin näyttelyihin ja kunnioitamme sitä ja näin, mutta että meidän mielestä tämä näyttely on niin kuin hieno kunnianosoitus hänen taiteelleen ja siinä mielessä ansaitsisi tulla esille tänne Mänttään myös. Ja sanoin sitten siinä heti myös, että joo, että me ollaan itse asiassa valmiit jättämään pääsymaksut pois tämän näyttelyn ajaksi. Ei tehdä mitään merchandisea eikä tämmöistä. Ja näin. Ja hän jopa vastasi siihen sitten, että joo, että kiitos tiedosta, mutta minä en auktorisoi mitään. Että hän on hyvin, hyvin johdonmukainen tässä. Ja nämä Banksin teokset, jotka siinä on edustaa erityisesti hänen varhaistuotantoaan. Siellä on suurin osa on tätä grafiikkaa ja joitain maalauksia. Sitten siellä on tämmöistä niin kuin levyn kansia, joita hän on suunnitellut myös ja erilaisia esineitä, tämmöistä memorabiliaa. Näitä varsinaisia seinämaalauksia ja isoja projekteja esitellään sitten multimedialla ja kuvina. Mä odotan todella paljon tästä näyttelystä. Tämä on ensimmäinen kerta tietenkin, kun Banksy tässä laajuudessa esitellään Suomessa ja tämä on meille uusi aluevaltaus Serlakkiukselle katutaide. Tästä tulee varmasti hieno juttu. Sitten siirrytään syksyyn. Me avataan syyskuussa täällä Joostassa IC98 näyttely, tai oikeastaan yksi teos nimeltä Aarremaat. IC98 on tämmöinen taiteilijakollektiivi, joka perustettiin 1998. Patrick Söderlund ja Visa Suonpää on tämä parivaljakko, jotka muodostaa tämän kollektiivin. Ne tekee kyllä paljon yhteistyötä myös eri alojen ammattilaisten kanssa. Patrick ja Visahan on historioitsijoita. Niiden tausta on Turun yliopiston kulttuurihistoriallisella laitoksella ja niinpä sitten historian läsnäolo arjessa, erilaiset sosiaaliset rakenteet ja rakenteet konkreettisemminkin, niin kuin arkkitehtuuri tai ruumiin tai kehon rakentuminen on asioita, jotka kiinnostaa niitä. Politiikka yleensä, niillä on taiteessa hyvin tämmöinen filosofinen asenne, että niille kuvataide on ikään kuin tutkimusta. Tekniikat sinällänsä vaihtelee, että ne on piirroksia, kirjoja, paikkasidonnaisia installaatioita, erilaisia interventioita, elokuvia. Viime vuosina ihan erityisesti animaatio on ollut niille keskeinen tekniikka. Teoksille on ominaista tämmöinen hidas kestoisuus, runollisuus. Ja viime aikoina on ollut erityisen kiinnostunut posthumanismista ja ekologiasta, mitä tapahtuu, kun luonto ottaa omansa takaisin ihmisen kenties kadottua maailmasta. Ne haluaa päästä ongelman kuvauksesta ratkaisuihin tässä teoksessa. Että tässä tämä teos jopa sisältää jonkinlaisen lupauksen uudesta luontosopimuksesta, millainen se voisi olla, sopimus ihmisen ja luonnon välillä. Tässä on keskiössä tämmöinen tarina metsän haltijasta tai jättiläisestä, joka kaatuu ja jättää jälkeensä valtavan raiskion. Sitten tulee maanmittarit paikalle ja sitten mitä alkaa tapahtua, kaikki elollinen menettää merkityksensä ja pyhä ja kasvava kuolee ja maisemasta tulee materiaalia. Tuttu tarina. Mä kuvailen tässä nyt teosta, jota mä en ole koskaan nähnyt, mutta näin mulle on tästä kerrottu. Tarkoitus on ei sen vähempää kuin murtaa länsimaisen ihmisen käsityksiä minuudesta ja
monimuotoisuudesta. Mun mielestä tämä ratkaisukeskeisyys on tässä todella tärkeää, että meille on esitetty jo aika monta ikään kuin tarinaa siitä, että miten ihminen tuhoaa luontoa ja mitä siinä tapahtuu. Että mä en tiedä vielä, että miten pojat aikoo ratkaista tämän isohkon ongelman, mutta näin he ovat tässä lupailemassa. Katsotaan. Syksyllä sitten tässä salissa taas avataan ryhmänäyttely Art Odyssea 2021. Kuraattoreina toimii Kimmo Schroderus, syntynyt vuonna 1970 Jyväskylässä, asuu nykyisin Salossa. Ja Petri Eskelinen, syntynyt 1975 Rovaniemellä, työskentelee ja asuu Helsingissä nykyään. Ja nyt tämän ryhmänäyttelyn aiheena on skifi. Siinä on tekijöinä eläviä kansainvälistä uraa tehneitä suomalaisia ja ulkomaalaisia nykykuvataiteilijoita. Ja me ollaan vähän niin kuin elokuvan maailmassa. Että siellä on tämmöisiä nimiä kuin Stanley Kubrick, Ridley Scott, James Cameron, jotka on ikään kuin innoittanut kuraattoreita tähän näyttelyyn. Ja tämä on itse asiassa kiinnostava asia, että miten skifi, elokuvakulttuuri, on vaikuttanut kuvataiteeseen. Se on tutkittu aika paljon viime aikoina, se on iso kysymys. Kimmo ja Petri ei halua tähän näyttelyyn maalausta tai valokuvaa, siis ei kaksiulotteista esittävää taidetta. Eli nämä molemmat kuraattorithan on tietysti kuvanveistäjiä, että ne ajattelee taidetta lähtökohtaisestikin hyvin tilallisena kokemuksena. Ne haluaa tehdä tänne tämmöisen niin kuin voimakkaan visuaalisen kokonaiskuvan. Näyttelyarkkitehtuuri tulee olemaan ihan keskeisessä osassa tässä näyttelyssä. Tänne tulee jonkinlaisia hyvin suuria elementtejä. Ne on lupaillut, että esimerkiksi videoita esitetään tämmöistä isoista roikkuvista mainostauluista samalla lailla kuin Blade Runner-elokuvassa. Tähän keskelle lattiaa tulee jonkinlainen suuri valkoinen tuubi, joka on olevinaan jonkinlainen avaruusalus. Kiinnostavaa on se, että nämä elokuvat on kaikki niin kuin jo pikkusen vanhempia. Miltä skifi näytti 20 vuotta sitten, niin se saattaa olla nykyään jo jollain lailla todellisuutta. Että eletäänkö me ikään kuin jo siellä Blade Runnerin maailmassa todellisuudessa? Että onko skifin teemat ikään kuin arkipäiväistyneet, muuttuneet todeksi? Ja kuraattorit haluaa myös tehdä ikään kuin tätä näyttelyä nimenomaan jonkinlaisena isona kokonaistaideteoksena. Että yksittäinen teos ei ole niin tärkeä kuin se kokonaisuus. Että ne on sanonut, että ne haluaa tämän tilan näyttävän ikään kuin jonkun elokuvan alkukohtaukselta. Tässä on ei kovin montaa taiteilijaa, lähinnä Suomesta ja Ruotsista Magnus Wallin, Roland Persson, Charlotta Östlund, Joseph Popper Baselista ja Lontoosta, Tiina Raitanen, Lauri Astala ja sitten kuraattorit itse, eli Kimmo tuo tänne itse asiassa Kiasman kokoelmassa nykyisin olevan Expander-teoksensa, joka on varmasti tässä ympäristössä ottaa tilansa. Se on siis tämmöinen iso häkkyrä, joka ojentaa kätensä ja ulokkeensa seiniin ja kattoon ja lattiaan. Ja Petri on tuomassa tänne jotain videoita, uutta videotuotantoon. Osa näistä taiteilijoista oli vähän yllättyneitä, kun Kimmo ja Petri pyysi heidät skifinäyttelyyn, koska ei he välttämättä niin kuin mieltänyt itseään, että he olisivat jotenkin niin kuin leimallisesti skifitaiteilijoita. Mutta se on ehkä sitten kiinnostavaa nähdä, että miten se skifi on ikään kuin uinut heidän teostensa estetiikkaan ja merkitykseen. Tai että tuoko tämä Kimmon ja Petrin skifitulkinta jotain uutta heidän teostensa tulkintoihin. Hienolta kuulostaa. Toivottavasti ne kaikki toteutuu, eikä mikään enää siirry. Niin, se onkin sitten jännä, että miten tämä korona tässä nyt sitten jatkuu ja me jouduttiin, niin kuin mä sanoin, silloin keväällä laittaa museot kiinni ja siirtää kaikkia näyttelyitä, että nyt täytyy toivoa, että rokotteet alkaa tehota ja me todella pystytään toteuttamaan tämä näyttelyohjelma, että nämä on edelleen
tosi vaikeita juttuja, esimerkiksi tämä Banksy-näyttely, että millä me saadaan ne teokset Suomeen, jos matkustaminen ei ole mahdollista ja liikkuminen ei ole mahdollista, mutta nyt pidetään kaikki sormet ristissä ja peukut pystyssä ja koitetaan saada tuotettua nämä näyttelyt.